tässä on spessu. Tän siis ei nyt ihan spessu, mutta siis mä teen tosi paljon nyt videoita tänne. Se on se spessu, tai silleen, no en mä tiedä. Mut siis, nyt mulla on siis jo 11 seuraajaa, joo, elikkä siis laitetaan tänne 11. Siis älkää nyt välttäkö tätä mun käsialaa. Mut siis, joo, 11F. Ja sitten yeah. Oh my god. Mut siis, joo. Ja nyt mä en tee sitä ja ymmärrättekö te? Joo. Tässä on nyt tällainen spessu. 10. Siis nyt mä teen siis silleen, että siis se spessu on, että mä teen niinku, no nyt vaiks My Dayn, mut siis mä teen sen vähän myöhemmin, koska juu, nyt on ollut vähän kiireitä. Niin. Joo, ja sit kun on 100 seuraajaa, niin silloin mä teen ihan sairaan hyvän. Siis, joo. Siitä tulee ihan sairaan hyvä. Tai silleen hieno. Mut siis, nyt näette mun vähän piirroksia. Ja joo, teidän pitää arvata, että mikä se on. No niin, nyt mä teen piirroksen. Tuleeko tää? Tän ihan sairaan vaikeeta. Siis toi oli talo. Sitten mä teen vielä toisen tällaisen. Ja tästä voisi vaikka tulla apua. Tää ei näytä yhtään siltä. Apua, ei tätä. Toi on penkki. Siis oh my god. Okei, sitten. Okei, tää on aika vaikee. Koska siis mä en osaa vaan piittää tätä. Tän siis en mä tiedä. Toi on kuitenkin paita. Mut joo. Nyt nähdään kohta.